Live. Doom, motherfuckers. Nyt on ainakin sopiva ilma Doomin pelaamiseen. Ihan saatanan kuuma ja hiostava. Jos ei muuta, niin ainakin ilmasto sopii. Jouduin käymään kaupassa ja tuli ihan saatanan kuuma tossakin. Argent Erge Dower. Miks helvetissä mä haluaisin vetää noin trialit uudestaan? Hirveesti jääny noit. Rip collectiblet. Luikohan mä tota? Against Samuel Hayden's wishes, you stopped the production of Ardent Energy and delayed the Hell Portal from opening. Still determined to bring the armies of Hell into this dimension, Olivia Pierce has taken an accumulator to the top of the Ardent Tower and plans to use to open a transdimensional rift, blowing open a portal into the world. This cannot happen! You must kill Olivia Pierce! Because Ardent Tower, okay. Primary access points to the tower were destroyed in the explosion. The pipeline is damaged, but still intact. There are thrust boots in the maintenance hangar. You can use them to traverse the pipeline. Katsotaan taas chikaa vähän upgradea. Mä en tiedä, saaks mä edes kolmella upgradella enää mitään. Kaikki taitaa olla jo 5 tai enemmän. 65. Rocket launcher ei käytä kuitenkaan niin paljon. Do not want. Näästään rahaa. Joku mitä vittua? Joo, on tuo rocket launcheri. Joo. Säästetään rahaa siihen super shotgunin päivityksiin. Captain at the wrist boost. Trust boots. Do the trusting. Demonic presence at half safe levels. Why hello there? Uusia kavereita. En taas mennyt ihan niinku Strömsossa. Ennen enempää otan sit tulemaan nää. Onks noi nyt sitten helparoneilla? Eikö niin, noin revenantteja noin tietysti. Mä en itseasiassa tiiä, kyllä taitaa olla motion blurri päällä. Saan sijoittaa nekin siihen päälle. Guess what? Ehkä mulla tarpeeks ventaata mun tappisee. Ah, niin. You can make it plasmid. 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 Checkataan se motion blurri tilanne. Onhan se kuule, motion blurri on kuule hailla. Tästä tiputtaa sitä vähän vähemmän. Laittaa vaikka low. Voisi kyllä vähän selventää sitä striimissä sitä kuvaa, jos se on niin saatanasti motion blurreista, kun se vielä pikseli, jos se niinku kuva motion blurraantuu ja samalla pikselöityy, niin se voi olla kyllä aika sexy times striimissä. Sexy times in the streams. Cross the stream. Niin, en mä ihan kaikkia noita Doom-vihollisten nimiä muista. Paitsi podcastissahan mä sanoin, kun Sami kysyi mikä toi oli, mä päästäni heitin vielä pelkästään Samin kuvailulla, että toi revenantti, mutta... Mieh, nyt unohdin. Completed in 2127, based off of the
Niin, Hellbaronit on niitä. Onkohan ne nyt sitten, sanoiskohan niitä nyt jonkin sortin eläinhybrideiksi, mitkä heittelee niitä vihreitä tulipalloja. Argent Energy, give yourself to the cause. Fuck you. Oops. Olis mä nyt hypätä täysin. When airborne, press space to trigger a mid-air jump. You will be able to move further and higher depending on your target. Yay, tuplahyppy. Aika pitkälle ollaan tultu Doomissa, että alun perin ei pystynyt edes hyppimään, mutta nyt tuplahyppy. Whee! I see you. No, määrittele. Eikö saatanakin nyt yleensä ole kuvailtu jonkin sortin eläimenä niinku... fucked up näköisenä eläimenä, mutta... mennään nyt käymään helvetin analissa taas. Use the super shitgun to eliminate 30 unwilling before the timer expires. No toi on ainakin helvetin hyvä boosti, et se ei se mitään muuta. Ammoa tässä aina halutaan. Challenge! Ei atarla sen vai? Näin. Tää on hirveen reilua, kun ne on pitkät välimatkat kanssa. Mitäs mä en löydä niitä nää? Yhdessä sekunnissa oli. Back! Okei, tossakaan niitä ei tuu, niitä ei respawnaan ruvetekään. Pitää taas vetää se jonkin sortin järjestelmällisesti. Nähdään yläkertaan eka. Paitsi että täällä ei sitten sitä olekaan. Okei, niitä respawnautuu niinku... vaan sit jos sä tapat yhdestä paikasta kaikki ne muut. No hei. My cunning plan has been foiled. Se olisikin ollut tyylikäs, olisi vetänyt tosta noin hypännyt ja ampunut yli. No viimeisen. Jei, toi onkin helvetin hyvä rune. On se ainakin parki. Mä väittäisin, että toikin on parempi kuin rune, kuin se, että se vaan nostaa sitä jousten stackeröintiä. Hetkinen, tuosta sit laitetaan. Ammo boost. Revenants. Get.
huomasin, että I have made a horrible mistake siinä vaiheessa, kun mä tuplahyppäsin siitä yli. Mut sit se oli aivan liian myöhäistä. Tuo ilme on varmaan hyvä kyllä. Ilme paras best. Mitäs unta Mika näki? Hyvä kysymys. Mä en kyllä oikein ikinä muista mun unia, että ne on kaikki semmosia epämääräisiä fever dreameja, missä tapahtuu erilaisia asioita ja kun mä herään, niin mä unohdan ne ihan totaalisesti. Uusi yritys, se tällä kertaa hypättäis yli. Is it a secret? Yes it is! Yes it is! Mistä tollasen Dark Souls Gorillaspaidan saa? Tää on QWERTEstä. QWERTE.com. Mutta sieltä se on niin. Kyllä se varmaan vieläkin saa. QWERTEs on se, että ne tekee 3 niinku paitaa per päivää. Ne kokoittaa 3 niinku tommosta designia per päivää. Sitten voit tilata niitä ja sen jälkeen ne menee sitten tilauskamaksi ja joutuu maksaa vähän enemmän, mutta QWERTE.comista kyllä löytyy. Oli pakko vihdoinkin tilata tääkin, että se tuli uudestaan siihen listaan. Tilasin kans tota, mä en tiedä niin. Oli mun vissiin viime striimissä oli tää, mutta se ei näkynyt niin paljon, mutta tyylikäs Praise the Sun paitakin. Praise it! Ihan pro-tippina vaan, että no paidat maksaa 10 euroa kappale ja ne tuppaa tota, laadultaan olemaan myös 10 euron T-paitoja. Että no helvetti, minä laitan saatana. Siinä on teille linkki. On ne helvetin hienon näköisiä ja siis niinku tosi monta siistiä designia sinne tulee, mutta toimitus huomauttaa, että laadun kanssa on välillä kyllä toivomista, että välillä ne menee saman tien paskaksi ja välillä ne on aivan liian pieniä verrattuna siihen, mitä niiden piti olla ja niin eteenpäin. Aha. Se on hyvä, kun toi musiikki vaihtuu, tosta tulee strategisesti tietää, että Action Jacksonin alko. Time for the Action Jacksons. Ei ne nyt ihan ensimmäisessä pesussa ole lähtenyt, mutta kyllä mulla on aika monta tota vanhaa kvertejä paitaa, mistä on ruvennut tyylikkäästi lähtemään. Tapikko kyllä sitten jossain vaiheessa, mutta hei, mistäs paita? On mulla myös niinku 50-60 T-paitojakin, mistä jossain vaiheessa rupee lähtee printti irti, että that's the life of t-shirts. Pakko sanoa kyllä, että mun kalleimmasta T-paitasta ei ikinä lähtenyt printtiin menee, mutta se pitääkin pestä käsin joka tapauksessa. Ehkä se on se syy. Jos on semmosia hoiditoidi T-paitoja, että pitää pestä käsin, niin ne varmaan säilyy. You scared me! Kick! Oikeesti pelästyin siinä. Niin pääs mennä. Eteenpäin, tonne päin. Ei se pääse. Se vähän niinku loppuu. En mä niin sanois, että ne niinku huonolaatuisia on, mutta nää on 10 euron T-paidan laatuisia. Tiedätkö? Kyllä mä voisin sanoa, että on olemassa vielä huonompia laatuisiakin T-paitoja, jos ostat jotain yksivärisiä suutot ja luumeen jostain Henkka Maudalta. Väittäisin, että ne on ehkä jopa huonompi laatuisimpia kuin nää, mutta nää on 10 euron arvoisia tai laatuisia. Ja blams!
Mäkin ymmärrän, mikä takia noi aina räjähdä noi kaverit, vaikka niillä on toi tankki tossa linnassa. Mä näin sun. Ai siis juu! My Nemesis. Ei yhtä, ei anneta pätkääkään armoa noille satanan kilpikavereille. All the headshots. All the time. Mulla ei oo ku tietääkseni, tai hetkinen, kuinka monta Yeti-paitaa mä oon elämän näkään tilannut. Koska yksi tai kaksi, ne on suunnilleen samaa laatua kuin Yeti-paita. Stun bomb tai kiittävästi. Mä en oikein halua mitään näistä, ehkä toi mikromissille sitten. Voin nukettaa porukkaa vähän pidempään. Niin joo, tietysti. Elikkä niithän se on niinku joko toi scope tai toi mikromissile. No eihän mä nyt sit ikinä tuu käyttää niitä mikromissileja. Fuck those guys. Kiitti sulle käy. Ota mieltä mä oon niistä kavereista. Joo, toi on tyylikäs toi pinjata-efekti, kun sä vedät tuolla moottorissa halmoin. Tietysti jos se olisi kunnon pinjata, niin se pitäisi hakata jollain kepillä sitä naamaa, ja sit se tyhjikin rupesi lentää sitä kamoa. Se olisi tyylikkeämpi. Pesäpallomailla. Modaa ton moottorissa on tilalle niinku pesäpallomailla, ja sit rupeaa hakkaa pesäpallomailla näitä. Onkohan tähän tullut paljon modeja jo? No mut mä en kyllä nyt vittu tän single playerin aikana uskalla kokeilla yhtäkään modia, koska varmaan pistää sen developer modin saman tien päälle ja vie mut kaikki achievementit ja saveit. I see you. Vähän tekis mieli kyllä modata tota supersotkanin ääntä. That's a large accumulator she's carrying. She'll try to use it to open a portal manually into hell. While the Argent Tower is non-functional, the connection to their dimension is still viable. We are at great risk, Dr. Hayden. Referenssi Founder Edition. Elikkä juurikin se 1080, mitä oot nähnyt myös Nvidian näyttelemän. Nude-modelit löytyy varmaan. En mä nyt välttämättä haluu nähdä tuota Olivia Piercea kuitenkaan niinku alasti täällä. Eikä Doomguy haluu olla alasti. Löytyyköhän jo Clean Faces-modi? Jos haluat naisten naamat on puhtaat. Hello. Niinhän mä sanoin. Founders Edition, eli se referenssi jää. Kyllähän mä tiiän. Oho, quad damage. Get fuck! Summon nerdik. Get toasted. Kirjaimellisesti get toasted. Ups, väärä ase. Taas melkein tapoin niitten niitä raketin heittämään. Siitä ei oikeesti ole mitään haittaa. Sen porhan laitettu raketin hyöty.
scale the tower. Tässä mulla on niinku hyppiä näitä pitkin tonne ylös vaan. Tai sit mennä tonne niinku perässä. Suspicious. Suspicious. Tää ei varmaan tulee yhtään niinku areena, jossain vaiheessa ei tuu menee kaikki nää ovet kiinni ja koko vitun meistä täyteen demoneita. Nee, ois se. Ois se tosta huoneesta. I don't believe it. Shit's gonna go down, yo. En oo missannu, mulla on plasmarikko. Piti koittaa mitä mieltä toi olis, et meis suoraan moottorisahalla runkuttaa sitä. On mulla plasmarikko. Mikä sä luulet, että tää? Tää vaan käytä sitä hirveesti. Alkaa hirveä strafe pilätys. Piti vaan testata, kato, että saaks tää insta killattua tulla. That's nice. Jostain kumman syystä mä niinku toivoisin kyllä, että tää vois juosta vielä kovempaa kuin mitä tää nyt voi juosta tai tuumia. Jotenkin se niinku toimisi ehkä mun mielestä. Ja yksi armori. Ei tunnu missään, ei tunnu missään. Tää toimii hyvin tää operaatio, älä koskaan pysähdy. Can't stop, won't stop. Ehkä toi mun mielestä on aika samantyylinen toi plasmarifle tässäkin, mitä se oli Doomissakin, mutta sehän ampuu vaan semmosen vitu siinä palloarmeijan siinä normaalissakin. Eikö se nyt sinänsä hirveesti on vaihtunut? I have no idea where I'm going, mut mä pysyn vaan liikkeessä. Faster, faster, gotta go faster, like Sonic. Mulla oli äsken 100 heoptia, nyt mulla on vähemmän. Mm.
Ai vittu, ei ollut tarpeeksi bensaa. Tää on kyllä vähän perseestä välillä, että joku... Se ei ole ihan itsestään selvää, kuinka paljon bensaa menee. Mihinkin operaatio. Kyllä. Chili nakkee. Ja alusta. Chili dags. Gotta get those chili dags. Koko operaatio alusta. Tyylikästä chukenchaivaamista. Man-kuvustileet. Man-kuvustileet. He ottivat jo vasta kyllä. Haluta hän. Rikkiröinköhän mä koko ajan lisää, et johon siinä, kun mä juoksin täällä ympärinsä. Ja mä olisin kyllä haluta jonkun power-up niinkin. Power-ups would be greatly appreciated. Bravely ran away. Too many man kupuses. Too many demons, so little time. Joku power-up olisi kyllä seksikäs tossa noin niinku. Tuo vaan kyllä jossain vaiheessa noit tulee niin vitusti, että mut loppuu healthi kesken. Meow. Mä en kato saatana kuorttamake. Eihän se apaveroppeja sit. Damn power-ups. Miten vitossa mä sen kyllä mistä olisin missään? Monta kertaa. Silti onnistun kuolemaan melkein. No! Ei ollut niinku yhteenkään tommoseen tappamiseen.
tarpeeksi bensaa. Sanonut vielä, että mä otin lämää siitä päivästä. Tuo alkaa! Jumissa! Seinä! Meinasin vielä viime saatanan hetkilläkin mokata, kun mä vaihoin vaikka aseeseen, missä ei ollut enää kuteja. Mutta se olisi ollut perseestä, jos olisi siihen kuollut. That would have been the waste. Keräilen vaan vähän kuteja and shit ennen kuin mä aktivoin seuraava. Haista paskan hyökkäyksen täältä. Milläs vaikeusasteella mikä suositteis aloittaa Witcher 3? Mä en muista mitä vaikeusasteet Witcher 3 oli. Kyllä mä niinku siis melkein suosittelisin. Melkein suosittelisin aloittaa sille vaikeammalla, mutta se nyt riippuu ihan siitä kiinni, että kuinka paskan alun sä haluut. Et niin kyllähän se sitten, mitä pidemmällä sä meet, sitä enemmän saat skillejä ja sit rupee olla paljon helpompaa se eläminen, mutta se on periaatteessa vaan, että kuinka nihkeen alun sä haluut. Mun mielestä se oli ihan siisti sitten, kun sai taisteluväsymystä. Sen jälkeen taisteltua itsellensä kunnon levelit kierrätti. The accumulator's energy signature indicates that it is nearing the top of this Argent facility. Tai sit vaan aloitat helpommalla ja nosta sitä sitten myöhemmin tuota korkeammalle, jos se rupeaa olemaan liian helppoa. Validi. Enää kolme päivää Blood and Wineen. Kerkeenköhän kolmas päivässä pelata tän läpi, eiköhän. On tullut jo uusi episodi Hitmaniinkin, tää sekin tsekata nopeasti. Ja sen jälkeen voikin ruveta sitten pelailemaan Blood and Wineen. Blood und Vinu. Pneumatiikka is happening. I fucked up. Tyylikkäästi hardcore parkoroitussa. No kuostaa siltä, että on ihan saatanan kovalla. Chill the fuck down. En tiedä kuinka kovalle toi tuli striimissä, mutta niinku meikäläisen kuulokkeessakin tuli ihan saatanan kova toi ääni. Hyppuslöööööt! No voi vittu!
Kiitos, herra jumala. Kuinka monta kertaa voi mennä samaan vanhan aikaiseen? Hello. Bams. Demoninen preferenssi on ylilevelöity. Täälläkin vähän enemmän koppua sitten. Mä en osannut valmistautua, kun musiikki ei ole alkanut vielä. Noniin. Tuli musiikkikin. Uuuu, rauhassa, saatana. Sitten mä jäin tolppaankin. Kyllä. Witcher 3, helvetin kova peli. Jos en nyt ihan väärin muista, niin meikäläisen viime vuoden paras peli. En mä sitä turhaa hehkuttanut. Mielestäni. Uusi yritys. Nyt jos ei vaikka jäätäis kiinni taas. Tolppiin. Here about the baby Jesus. Ai mun perna. Ei hyvä. Mulla on 6 improvementteja, mä voin parantaa mun super shotgunia. Hyvä. It's you. Se saatana iso kaveri on siellä. Incoming! Hirveen turvallista ja se jää jumiin koko ajan, johon. Ja lipussa mä tonne pääsen. Pitäis suorittaa hardcore doom parkouria. Please die. Please. Jesus fucking Christ. Se rupeaa vähän enemmän näyttää, mitä pidemmälle tuo Microsoftin homma menee, että pelit rupeaa tulee molemmille, tai konsoleille ja PClle samaan aikaan.
en sinänsä yhtään ihmettelisi, että seuraava Halo esimerkiksi tulisi myös PC:lle. Mä saan niinku kaikki noin superpaskeista tapettua, mutta mä kuolen tommosille niinku perushimpeille. Mä oon se vähän pasentoa. Kyllähän sen, en nyt ihan läpällä tota niitä Forza Apexia ja Forgea niin PC:llekään portannu, että kyllä niillä nyt jonkin sortin suunnitelma siinä on pakko olla. Mut siinä taas ei oo sit järkeä ruveta tälleen niinku jälkikäteen kääntämään vaikka jotain Forza 6 PC:lle. Et ne niinku selkeesti ottaa vähän testiä tähän näin, että katsoo miten se alkaisi toimia, ja sitten varmaan seuraava Forza esimerkiksi tulee molemmille. Mä veikkaan vähän, että seuraava Halo ja seuraava Forza tulee samaan aikaan Boxille ja Windowsille. Hello. The road to hell is paved by Argent Energy. Road to hell is paved with good intentions. Ei oo kuule näkynyt kuule Kinectiä. Siinä se on kuule jossain saksalaisilla persereillä vieläkin. Tää seuraava kerran kun näkee killin jossain. Tää Killille sanoo, että hei, te ootte kidnappannu mun Kinectiin jo. Kohta 2 vuotta on ollut Kinecti jossain kuolossa. Kato saatana, nyt on ammo täys. Käymme sit ruvetaan ottaa sit healthia. Activate drones! Mistä vetoo niin kaikki menee sen muijan suunnitelmien mukaan ja Doom Guy aloittaa jonkun maailmanlopun tässä näin, kun se paskartelee tämän tietokoneiden kanssa. Jossain vaiheessa tulee semmonen, että it was all according to plan, brrhahahaha. Sitten Doom Guy tulee ja ampuu sitä naamaa. Joo, kato stamina kato täysillä, niin koruita ottaa helaa. Mikäs vittu sä oot? Kisos. Näin jälkikäteen voin sanoa, että Dark Souls 3 jossain vaiheessa olisi ollut ihan hyvä ottaa sitä healthia jossain vaiheessa niin ennen loppua. Sen to myöhästä. Too late to apologize. Hyppäsin, se tuli sieltä eteenpäin. Tuli pienet vauhit. Mä nyt oletan, että mä oon kiipeämässä edelleen ylöspäin tätä näin. Suuntima on todennäköisesti oikea. Hello.
I got lightning lasered. Sillä aikaa kun mä tein sitä, glory killia, niin se aktivoitu se systeemi ja nuketti mut kuolijaksi. Pro tip, älä pysähdy tohon. Just tohon. Can't stop, won't stop. Don't stop the music. Hyvä idea, niin. Best plan imp 2016. Onks tää hyvä peli? Oh! Ainakin tähän mennessä on ihan... En kyllä kuvitellu, että niin 2016 vuonna Doomi voisi olla näin helvetin kova. Mä olin aika varma, että ID mokaisi tän niinku ihan totaalisesti, varsinkin kun siellä ei oo enää ketään oikein. Niinku, no onhan siellä tietysti niinku vanhoja ID-softwaretyöntekijöitä edelleenkin jäljellä, mutta... Kaikki nää niinku... Vanhat dudetskit ja sun muuta. No fuck. I made a huge mistake. Mulla on pakko mennä sinne ylös, kun siellä on semmonen helvetin perseen reikä. Kerkesin juosta alta. Mistä sit menis? Pääsääks mä tän? Jotenkin mun pitää päästä ton... Siinä on se. Helvetin perseen reikä. Ei tuolla helvetin perseen reikä. Missä se olisi tuolla? Jossain mä näin sen ihan saletisti. Kaan mä nyt hulluks on oikeesti tullu. Mä niinku luulen näkeväni asioita täällä. I swear, I'm not crazy. Ei, mä otin damaa. Mä jäin jonkun geometrian väliin. Missä se on? Siellä. Tietysti tuossa mä sinne pääsen. Nyt mä oon taas samassa paikassa, mistä tää alkoi. No ehkä mä pääsen sinne täältä. Ehkä. Whee! Ei oo tainnut Jason vielä kerkeä pelaa Witcheria. Sehän tietääkseni säästeli sitä aika pitkälti niinku kesälomilla. Kesälomapeliks. Hello. Ja sit se ei edes kuollu. Tajusin jossain vaiheessa, että mä en kerkeä juosta sinne sen glory killiin, niin sit mä rupesin ampua sitä rakettiheittimellä, että mä olin liian lähellä, että kuoli. Great job, Mika! You are the paras best Doom-pelaaja 2016. Kyllä semmonen vitu visionääri, Mika, ettei mitään mä en. Fuck you.
Noin paljon mä tykkään noista kilpimiehistä. Helvetissä ne kaikki nyt sinne jää. Sinne alas. Pääsis mä täältä sinne helvetin perseeseen jotenkin. En. Sori, ei voi mennä eteenpäin ennen kuin mä pääsen sinne. Tonne. Can't do it, Captain. Can't do it. No ehkä semmoista kautta. Luotto on korkealla, että se on jostain sieltä. Jättää tosta suunnasta, kun siitä on. Täältä pääset. Ai siihen kuolee. Mä ajattelin, että se on sulla vaan niinku seinä. Tulipahan sekin testattu nyt sitten, että älä kävele noihin oransseihin. Force fieldeihin. It's gonna hurt. It's gonna suck. You go up. Miten on GTX ton 80 antanut rahalle vastin? Mä väittäisin, että ihan hyvin, koska nyt ei tarvi hirveästi stressailla pelin nauhoituksissa tai striimaamista siitä, että pitäis tiputella resoluutioita ja asetuksia vitusta, että saa se striimi toinen. Eikö se nyt oo aika priceless? Rahaa se vaan. Pitäis mun niinku kiivetä tätä takakautta jotenkin tuolta. Vastapalloon. Ei. It hurts. Joku asia, mitä mä nyt en oo ymmärtänyt. Vähän kustomuodit asetuksia, jotain haista ultraan aika pitkälti, että jotain motion blurreja ja muita, että pois päältä ihan vaan striimin takia, mutta tää niinku, mä voin sanoa, että tää niinku 1080p niinku striimaaminen tai niinku tohon tollaistukseen, se vaatii kyllä niinku aika paljon sitä jerkkuu. Ja se on niinku se. Se oli se suurempi syy, minkä takia mä homman sitä näytön ohjaimia, eikä se, että mä voisin 4K pelata tällä, koska enpä tuu ikinä 4K pelaamaan. Kyllä tää niinku, jos ottais ton OBS pois tässä noin, niin kyllä mä voin sanoa, kyllä tää niinku, tää pystyy pyörittämään 4K ultralla Doomia ihan heittämällä, ei tunnu missään. Ei ala niinku edes näytön ohjaaja ala edes hermostumaan siitä, jos tekee sitä vaan yksikseen. Ei vittu, tää meni.
Katso, saatana. Noni. Toi, on fiksu olo. On with the combat shotgun eliminate 10 unwinning with explosive barrel damage before the timer expires. Eiks niillä nyt oo jo jonkin sortin, eiks se Vulcani on melkein jo, siis ainakin mä oon nähny jotain videoita siitä Vulcan-versiosta Doomista. Aha, kuolin vielä. Hermoilevat näyttikö sitä ei ole kivoja sen kautta. Hermoilevat tietokoneen osalta ei ole kivoja. Mitäs vitussa? Mitäs niinku kaitotan näitä ympäristöt täällä tänne. Eihän toi toimi. Täs mä nyt koitan kerätä niitä niinku... Sitä että mulla on yksi healthi. Milloin koska mä kuolenkin niin nopeasti tietysti. Niin. Jännänä. Mä en tykkää siitä, että tää peli on OpenGL ja OpenGL:nä se ei... Esimerkiksi tue Shadowplaytä ollenkaan. En arvosta. Mä veikkaan, että Vulcanikaan ei tässä todennäköisesti tukemaan Shadowplaytä suoraan alusta. Niin... Siinä mielessä mä en tykkää noista. Give me that direct show any day, jos se tukee Shadowplaytä. Te ette vaan tiedä, jos ette nauhoita niinku jatkuvasti kamaa PC:ltä, niin te ette tiedä kuinka vitun hyvä Shadowplay oikeesti on siihen. Aina oli vittu hirveä säätö ja sun muu saada PC-pelikamaa sillon ulos kunnon FPS:llä sun muulla, mutta sit kun Shadowplay tuli se betaa, se rupes oikeesti toimimaan, niin nelinpeli PC-videotkin nousi. Laadullisesti ihan vitusti. Noin 770 GTX aika ennen tätä. Mä vähän ajattelin, että periaatteessa vois laittaa sen 770 kiertoon, että mäkin sain sen näytönohjaimen Anterolta, kun Antero osti uuden näytönohjaimen, niin mikäs sen parempaa kuin laittaa näyttis kiertämään, kun mä en tarvii sitä. Tässä vaan löytää joku oiva henkilö, kuka tauttees vähän parempaa näytönohjainta. Ehkä pitää laittaa podcastissa sitten jonkinnäköinen ilmoitus sinne, että jos tuntuu siltä, että mielellään joku semmonen, tietysti kenellä ei olisi varaa hommata niinku uusia tietokoneen osia, niin tossa voisi olla hyvä tommonen niinku nelinpelikiertopalkinto sitten, että jos saat hommat tuurin näitä ohjaimen, niin laita 770 kiertoon tai jatkoon. I think it would be pretty nice. Okei, okay, ei mua kiinnosta, mä oon Doomguy. Doomguy don't care. Hologrammi. Mikäs helvetin Duke Nukemi tänne tulee olla? Ancient piece of tech is as effective today as it was first invented in the early century. The Holocaster discharges an invisible cloud of ionized argon, which camera then uses to project the mirror. The deco images a broad color spectrum that can be convincing. The device was first theorized by a popular culture member.
Welcome to the UAC, opening the gates of hell with the key to the future. Menee vaan koko aika paremmaksi ja paremmaksi nää tota, niinku firman sloganit täällä. Road to hell is paved with argon energy. Quad damage. Se toinen revenantti nyt on. Älä tilaa tätä muuta nyt. Quad damage ja invulnerability. Quad damage. Quad damage. Mä ehkä otin vähän turhan aikaisin tuon quad damage tuolta. Voin olla ehkä vähän enemmän hyötyä myöhäisemmässä vaiheessa tuota tappelua. Väärä ase, aivan väärä ase. Mä jäin kahden vitun mänkupuksen väliin. Fuck me! Ei mun tarvinnut selvitä. Yksi eliittikaardi jäi, mutta tärkeämpää on saada noin Argent sellit tuolta. Eihän sitä kukaan pakota 70€ ostamaan sitä Overwatchia, on sitten se halvempikin versio olemassa. Eiks tää Doomi saanut paskat arvostelut? Missä tää on muka paskat arvostelut saanut? En mä kyllä paskoja arvostelut hirveesti vastaan tullut. Hell portal is now open back on Mars. Lost in the hell dimension, you are unable to stop the demons from absorbing our world. Kill everything you see and find a way back to Mars. Se voi kyllä olla. Ne on, Blizzard on aika velikultia mainostamaan sitä Overwatchia, että ne aina mainostaa sitä Collector's Editionia. Että kyllä se sitten niinku löytyy, jos sä oikeasti kaivelet sieltä, niin sieltä löytyy se basic-versio, mikä maksaa sen 40€. Jos et sä nyt ihan välttämättä haluu niitä skinejä, mitä siinä tulee, niin kyllä se kannattaa ostaa sen 40 versio vaan siitä. Into the fire! Jäähäs. Nyt loppu niinku Mars hyvä meininki ja ollaan helvetissä. Mut ennen kuin mä menen tonne helvettiin, mä käyn hakee kupi kahvia. Joo, ne on aika sneakkejä mainostaa sitä, että ne aina mainostaa vaan sitä kalliimpaa versioa. Business, homies, BRB-kahvi.
that coffee. Kolme ysi, joo. Siis taisetaan 3999 olla. Fuck yeah, I am. Prepare to get wrecked, the demons. Niin onhan $39 on vähemmän kuin 39 euroa. No niin, ei sit välttämättä hirveä ero oo enää ees, mutta... On kuitenkin. Tulee jotenkin Mad Max mieleen tästä miniosta. We'll set up a portal device at the tomb. Use the light poles to mark our path. Okay. Seuraa noita. Follow the things. Aika Monti pyyttö, niin mä aina fiilis äsken tossa. Taas uusiksi. Niin. Noin se piti mennä ensimmäisellä kerrallakin. Älkää nopeatko sitä ensimmäistä yritystä. Mitäs ass-laamaa täällä löytyy? Ai. Gauss cannon. No niin, nyt rupee menee ihan vitun kovaa, kun tota tuli käyty hakea kahvia, niin... Kerran hypännyt suoraan vihollisen syliin ja nyt toisen kerran hyppäsin suoraan alas sitten. Jos mun nyt muun vasta on se Gauss cannon. Joo, ilmeisesti kun sä ammut tuolla Gauss-kannonilla, niin se työntää sua taaksepäin. Pro tip, älä hyppää kuilun yli ja ammu Gauss-kannonilla sit toisella puolella. Tuo oli nyt toka kerta. Toka kerta, kun menin samaan vanhanaikaisen. Jesus Christ. Että granaatilla naamaa. Splatoon. Hienoa Doom-kuurupiiloa. Go fuck yourself. Mä en kyllä osaa sanoa, mutta periaatteessa jos ne myy sen sulle US Battleen, niin sit se on vaan siinä sun accountissa ja sulla on oikeus käyttää sitä siinä vaiheessa, niin kyllä se pitäisi toimia. I don't know. Älkää kysykö multa. En ole muistaakseni kautta tietääkseni ostanut mitään pelejä US Battleenista, että... Mä oon ihan perus tylsä kilttipoika, joka ostaa kaikki sieltä, missä on tarkoituskin.
se jossain vaiheessa niin jakusat kyllä vähän vaikeutuu, se on ihan totta. Ainakin ne mitä mä oon pelannut, että... Hello. Hello. Uh-oh, tipuin jonnekin. Hei, musiikki, yritää sitä. Tää ei tarpeeksi... Mä ei oo yhtään bassoa eikä mitään, mulla on vaikea valmistautua tähän. Action Jacksonin jossa ei kunnon musiikki. Circle Strafe for the win! Low health for the lose. Ja ilmeisesti Doomikin vaikeentunut niin paljon, että... Wait, what? What happened? Minkä takia Twitchi sanoi, että mä oon offline? No. Yhtistä. Everything is alright. Vähän aikaa Twitchi näytti, että ois ollut offline. Niin. Jakusakin rupee vittuilemaan, jos kuolet tarpeeksi monta kertaa, ja sit se ehdottaa, että... Hei, ei toi nyt oikein hyvältä vaikutettua sun pelaaminen, että sehän laittaa mä helmommalle tätä näin. Että tuota... Sä oot liian paska. Pitäskö tän... Aha, olin just kysymässä, pitäskö tän nyt sit olla hyvä tän... ...kausapilleen. Joo, kyllä mä väitän, että se on hyvä, jos se one-shottaa mennään, ihan on se. Kyllä. Se on hyvä, että porukka rupeaa pikkuhiljaa löytämään tommo sääntöä, minkä mä laitoin tonne alas. Tulee kaikille yllätyksenä sieltä jossain vaiheessa. Kaikki saa pelata ihan sillä vaikeusasteella, millä ne haluaa. Mä en vaan halua, että pelit on liian helppoja. Mieluummin hakkaan päätäni seinään joku tunnin verran yhden kohan kanssa, kuin se, että mä niin kuin menisin koko pelin liian helposti läpi, ja se olisi, mun mielestä se on paljon masentavaa niin kuin se, että jos se on liian helppo ja missään vaiheessa ei tule haastetta kuin se, että silloin tällöin joutuu ehkä hakkaamaan päätään vähän seinään. Kummasta jää loppupeleissä parempi mieli sitten? Pzzzt. Uiii! Joo, no, tää on aika tehokas sun, että... Se on kolme niinku shottia tollu. Musiikki. Tervetuloa. Teitä on odotettu. Ups. Se on kyllä tyylikäs, mitä mä aina huomaan, että mä vahinkos valitsen raketin heittimään, ja sit tulee semmonen... Pelko saman tien perseeseen, pakko vaihtaa se pois.
ettäkö vahinkoja. Mehän mäkään takato pelaa niissä tapauksissa, jos se on niin semmoinen. Niin se riippuu tietysti. On olemassa hyviä vaikeita vaikeusasteita ja sitten on olemassa huonoja vaikeita vaikeusasteita. Jos se ainoa tapa, millä se peli osaa tehdä sitä itteensä vaikeammaksi, on niinku epäreilut tavat. Ei se sit kannata pelaa vaikeammalla, ei siinä mitään järkeä. Jos on niinku vaan... Ainoa homma, mitä ne tekee, on se, että niinku viholliset lyö kovempaa ja kestää enemmän osumaa, mutta niinku ei muuten itse. Se on mun mielestä tosi huono vaikeusasteen tekeminen. Jei. Kyllä tässäkin esimerkiksi nämä tekee, mä en osaa sanoa kuinka paljon lämää noin tekisi normaalisti noin vihosta, kun mä aloitin suoraan tällä vaikeusasteella, mutta ei tää niinku tunnu siltä, että tää olisi niinku epäreilu. Et kyllähän nää antaa mulle työkaluja, että pistää hanttiin, katsotaan näin, että ei mulla koskaan tuu semmonen fiilis, että mä olisin niin, mua niinku kohdeltais nyt epäreilusti tässä näin vaan. Päinvastoin meikäläiselle kyllä annetaan sitten työkaluja siitä selviämiseen. Jostain täältä pitäis päästä niinku tuollaisen yks salainen huone jossain. Mä saan nyt oikein hahmottaa, miten sitten pääsi. Mä rupee päälle, et onks täälläkin jotain helvetin illusionary walleja. Doom Ghost, Dark Souls. Mä voin mennä ton. Ja pääsen ton. How do I shot web? It's a puzzle. No, käyn ne painelle nappulot. Meinaatko muuten kokeilla vielä sitä kerrasta poikkivaikeusta? En tiedä, ehkä jostain vaiheessa, mutta mä en nyt saa edes valittua sitä, että... Tää tota Nightmare oli vaikein vaikeusaste, minkä sai nyt laitettua, että se Ultra Nightmare tulee vasta, kun sä vedät tän kerran läpi. I found a cool skull. Yeah. Do guy happy. Onks tää on niinku sininen omista ilmeisesti, eli toi on joku avain sitten. Kultainen keycardi kautta keltainen keycardi kautta ihan vitun sama minkä värin, mutta keycardi joka tapauksessa. Olis siellä. Ei, tässä on vasta tunti 20 minuuttia. Mä ajattelin, että mä striimaan tänään vähän enemmän kuin sen perus 2 tuntia, mutta about 2 tunnin kohdalla mä katkaisen nauhoituksen ja aloitan alusta, ettei nauhoitus muutu kurpitsaksi. Jossain vaiheessa tänään pitää nauhoittaa nelinpelivideoitakin. Siihen asti varmaan striimailen sitten. Mä oon kyllä vähän hukassa. I'm a little bit lost. Tästä on niinku tuolla. Miten mä saan mun pyöritetty tän niinku silleen... ...kameraa? Tai jotain... Mä saan sit täällä ylhäällä. Tää katsoo, että se tekee mieli enempi Mars-patukkaa. Tai mun pitää lähteä backtrackkeamaan sit. Ei kun niin, tuollahan se vitu ovi oli. Sieltä... Tuolla. Todellakin 3 päivää Blonde Miningiin kuule. Can't wait. Sä
sitä nyt vaan kyllä ei todennäköisesti tule striimattua, koska mun mielestä siinä ei mitään järkeä striimata peliä niinku kolmannesta tai tokasta expansionista, kun aikaisempi ei tule striimattua ollenkaan. Se tuntuu, että mä kyllä pelailen sitä ihan itsekseni. Vaikeusasteella muuten pelasi Twitcher. Se mä nyt ihan väärin muistan, niin mä taisin toiseksi vaikeammalla vetää se ensimmäisellä kerralla. Sen jälkeen sitten niin vaikeammalla. Get sniped. Ahas. Action time. Se pitää joskus käyttää näitä raketinheittimiä kuteenkin, että ettei meidän hukkaa. Summonerdeja. Tuu summonerd käymään täällä, mulla on sulle lahja. Täällä vielä toinenkin summonerdi. Näkee juoksi siihen vastapalloon. Siinä ei ollut tilaa meille kahdelle. Fuck me! Kuinka monta vittu noit juoksia täällä oikein? Wilson kirvat on mun niskassa satan. Älä hyppää sinne. Missä mun Gauss-rifle on? Vittu, tästä tulee kyllä maailman siisteen survival, jos mä tästä oikeesti selviin. No eihän mä selvinny nyt. Vahingossa kävelin sitä vastaan. Tämä olisi hyvä Doom, jos olisi kunnon modaustyökalut vanhassa tehty kunnon karttojen varimuodossa. Niin, no niin. No mut onhan se kyllä tietysti ihan niinku siis asiat, moni muukin asia on muuttunut sen jälkeen, kun Doomissa pystyt tekemään vadeja sun muita, että välttämättä. Kyllä mä oon kuullut, että sillä saa ihan hyviä asioita aikaan sillä muokkauskalulla, työkalulla edelleenkin. Ja eikös se nyt muutenkin se niinku karttojen tekeminen tullu vasta jälkikäteen alkuperäiseen Doomiin, että eihän se nyt ollu. Mä en muista, oliks vadit niinku ihan alkuperäisiä tarkoituksellisesti siitä. Semmosia, että sä voit tehdä ihan mitä sä haluut, vaan eikö se ollut jotenkin niinku fanien tekemä jossain, tai fanien vaikuttama ainakin jossain mielessä. Don't quote me on that. Oma kuullut kyllä hyviäkin asioita siitä. Snap mapista, että saa sille siistiä juttuakin tehty. Ja ne moraustyökalut tulee sitten myöhemmin. Niin.
Niin kuin tuo soundtrack olisi mennyt. Jesus. Tyylikkäästi viimeinen impi kurpstompin on rappusille siihen, niin. Kiva, kun kävi. Musiikki jäi päälle. Kävin tässä. Mä näkisin, että jossain vaiheessa joku kuitenkin hakkeroi tähän vielä paremmat muraustyökalut, jos ne ID niitä julkaisi. Siinä vaiheessa, kun rupee tulee sit niinku total conversioneita tästä. Oliks tää muuten uusi enkine, vai onks tää se sama ID-tekki kuin mikä Rageissa oli, mut niinku siis tietysti fiilattu versio vielä, vai oliko tää ihan uusi versio ID-tekistä? Mä en muista tähän tää. Siin googlettakaa joku internetistä ja sit tiedä, mikä versio ID-tekistä tää on. Eihän Rageinkään mun mielestä ikinä tullu mitään niinku juuri mainittavaa modausgeneä tai mitään. Rageen nyt ei tullut kyllä mitään muutakaan ikinä, koska se ei ollut hirveen hyvä videopeli, mutta. Ai saatan, nyt mä oon taas täällä. Aivan, niin. Tää meni niinku ympäri. Nyt mä tulin tuolta, sit nää nousi tähän ja sit pääsee ton. Joo, kyllä. Asia selvä. Mites täällä ylempänä? Take me higher. It's a button. Push button. Receive bacon. Uusi ID-tekkuutone. No niin, kyllähän se nyt varmaan kato kestää, että nekin työkalut tuli. Niin mä muistelinkin, että eikö Rageissa ollut ID-tek vitone, että se olisi vähän niinku pointti, että Quake. Voin ehkä puhua ihan täysin paskaa, mutta eikö Quake 4 ollut niinku ID-tek 4? Vähän se juttu, ja sitten Rageissa on se ID-tek vitone, ja tässä on sitten kutone. Sovitaan niin. Sovittiin nyt ID:n puolesta, että ei no. Ei saata nyt, tää on täällä alussa. Ja toi nappula avas, niin joo. Toi nappula avas sitten. Tässä oli se pääkallon ovi. Välissä. Kyllä. Hui! Tämä noita vanhoja soundtrackeja jotenkin tähän näin. Voisin haluta niinku, jotenkin mulla on semmonen niinku tosi nostalginen fiilis niihin SNESin Doomi soundtrackiin. Vaikkei se nyt hirveen hyvä versio Doomista ollutkaan, mutta jotenkin mä dikkasin. SNESissä oli helvetin hyvät musiikit, niin jotenkin mä dikkasin siitä 16-bittiset soundtrackista kanssa. Se missään tapauksessa ihan paras Doom soundtrack ollut. Was nice. Nine times per head. No vittu. Päästään satana sinnipelään taas.
Asko tapellaan samassa areenassa. Kakodemoni! Kakodemoni mi hombre! Mi amigo kakodemon! Kakodaemon! Te ootte edelleenkin ihan yhtä vaikeet väistellä kuin hän ennenkin. Ootko läpässy SNESin duumia? No en varmaan. En voi, cannot confirm or deny. Varmaan ainoa milloin mä oon oikeesti pelannut Doomin läpi, niin on tyyliin PC:llä silloin. Joskus. Shareware varmaan joku 1000 kertaa ja sitten jossain vaiheessa kyllä tuli hommattua se koko versiokin Doomista. Jos mä nyt ihan väärin muistan, niin multa löytyy ihan Doom 2, mut löytyy ostettu versio, tai siis niinku Shareware rekisteröity versio. Mr. Mika Niininen on Finland. Ot Vantaa Finland fame. Joo, se oli Quake. Quake mikä oli oskilloskoopilla. Oli itse aika makea. Perkele. Noin välillä vähän perseestä noin areenahommat, kun sun selän taakse spavnaa koko ajan vihollisia. Yhtäkkiä saat kaikkien keskellä siinä. Pitäis osata kasvattaa silmät niinku takaraivoon, et ei kävis. Kako! Niin no, sanotaan että ei se niinku ei se oskilloskooppi sitä Doomia pyörittää, Quakea pyörittänyt, vaan se siis toimi näyttönä. Se on väärin sanoa, että se oskilloskooppi olisi pyörittänyt Quakea, vaan se näytti Quakea ja pyöritti tietokoneella. Kannattaa googlettaa, se löytyy aika helposti, että jos googletettu vaan oscilloscope quake, niin sieltähän se löytyy. On makeen näköistä katsottavaa, se on vähän niinku tutka päällä pelaais. Jossa niinku, jos ihmisillä olisi semmonen niinku sonar päässä, niin siltä varmaan näyttäis quakein pelaaminen. Paskia sitä. No niin. Hey girl! Mä kuolin kakodemonille! Olihan Doomissa ihan midi soundtrack, hei. Adli peilas muille. Jos se mä nyt ihan väärin puolesta. Valitse vasta kakkonen sitten. This time is for reals. Loppu pelleily. Ilmassa. Reve Antti. Vahingossa väärä ato taas. Tulee niin, koituu mun kohtalaksi toi femmaa aina sopivasti raketin heti.
enääkin rupee kuttaa samaan aikaan. Niin, taas nyt se kuoddamake. No. Missä on kaikki vihollistelut, kun on kuoddamake? Onnistun aina tuhlaamaan kaikki nuo Gauss-riflen kudit ennen tota viimeistä kakodemonia, sitten se näyttää mulle mistä Doom-jukka pissii. Helvetti se on. Voi käytin ihan liian aikaa niitä kakodemonien kanssa riehumiseen. Tuli selustaa. Ei oo helppoa, ei oo helppoa. No ei se hirveästi auta, jos hyppii. Joo, kyllä on edelleen Nightmarella. Henki on höllässä.com. Kuten huomaa. Aha, kivellä. Kuumi jätkä on niin kova jätkä, että se telo impeä vaikka harmaan kiven läpi. I want it. Joo, nyt ollaan hyvässä paikassa. Haluan sen pitun. Serial. Kiitos. Vihdoinkin meni niin kuin tarkoituskin. Vitun takia toinen defaulttaa tuohon normihaulikkoon siinä vaiheessa, kun jostain loppuu kudit. Se man-kuku. Mä
koitan ihan aktiivisesti pitää välimatkaa tossa kakonimuneista. Sillä on tapana one-shotata, mut jos sille päälle sitten tulee. Shit is getting real, yo. Tää nyt saa ainakin ton Argent Cellin mukaan. Sounds wrecked. Hei, tää on tämmönen leijuva pääkallu. Leijuva pääkallu spotted. Tervetuloa. Tervetuloa mukaan bileisiin. En edes muista mikä ne... niitten nimi on. Yks HP, nice. No, tästähän noustaan sitten. Nyt on jo 6 HP. HP, paras HP. Ei vaan, ei auttanut. Idea oli ainakin äsken hyvä noussi. Vähän pyrehti. Ei ollut tarpeeksi. No niin, joo, just. Härä nyt kaikki aseet läpi sitten.
taas kävi, sama kohta kävi huonosti. Lost, niin Lost Soulihan ne oli. Lost Souls. Nailed it! En yhtään niinku vahingossa melkein hypännyt alas tuolta. Nope. Not even close. I meant to do that. Meni eteenpäin. Hei. Tää. What the fuck? Onko toi Commander Keeni? Selkeästi. Commander Keenin kypärä. Se lukee Doom. Say hello to my little friend. Chain gun. Tää on varmaan auttanut myös tossa. Ja sen parempaa kuin ottaa invulnerability sitten, kun kaikki action on loppunut. Täältä pääsee hyppelemään tonne ylös. Nabula. What the fuck just happened? Mielestäni kyllä hyppäsin siitä niinku yli, mutta yhtäkkiä kuoli on ilmassa. Splat, yhtäkkiä. En ymmärrä. Toi on tommonen, että se kestää. Getting fucked. No, Tommo voi sanoa, että se meni ihan 100% omaan piikkiin. Mikä vittu mä oikein työ? Ne on ne saatana Lost Soulit, ne vetelee jotain kamikatsemuveen. Ja se ilmeisesti sattuu. Joo. Ilmakos. Mä hyppäsin yhden semmosen yli. Mä ammuin sitä toista ja sitten toinen tuli ahtavia ilmeisesti. Ja... se sattuu. Hurt so good. Niinku noin. Aseenvaihto. Chain gun on aivan liian hidas työskentelemään noitten kanssa. Jesus. Miks vitossa tää vaihtelee itsestään nyt aseettoa? Ja mut oikein kaikki kurit voi olla lopussa samaan aikaan.
Tervetuloa bileisiin. Kylmää kyytiä tulee. Mä arvasin! Raketin heitin pilaa aina kaiken. Sais teoriassa sen tekstin chatikin näkymään tossa noin, mutta mä oon myös kokeillut sitä kerran jo. Silloin tuli kommenttia, että mieluummin ilman sitä. Konsensus päätti, että ei chattia pelikuvassa. Kiitos. Tää on nyt niinku tietysti teknisesti se on ihan täysin mahdollista, ei se ole mikään ongelma. Se on vaan sekin, että ehkä siinä vaiheessa, kun jos joskus saa enemmän kaistaa Twitch-partnershipin, niin sitten pystyisi 1080p:nä striimaamaan, niin olisi vähän enemmän tilaa sille tekstille. Ainakaan tällä hetkellä ei ole tulossa tekstejä videokuvaan näkyviin. Raketin heitin, pilaa kaiken. Tää olisi ollut kiva löytää aikaisemmin, saatana. Eikä tää nyt varsinaisesti niinku näissä nelipelistriimeissä ikinä hirveesti on mitään niinku keskustelua käytykään, että kyllä silloin kun tulee jotain kommenttia, niin mä tuppaan ne myös lukemaan sitten, jos mä vastaan siihen, että voi harmi YouTube, että et missaa Twitchin hymiespammin. Se nyt kuitenkin ihan niinku se optimaalinen tyyli seurata näitä on striimissä.
voihan niitä jälkikäteen tulla katsomaan sitä Twitch-replayta vaikka. Siitähän saa sitten ne chatinkin. Chatti-replayn. Jos niin alajaa. Mut joo, palaamme astialle siinä vaiheessa, kun saan lisää kaistaa. Doom. He passed through the divide as none but demon had before. Saas nyt loppuun tää kenttä, niin vois katkaista nauhoituksenkin. Mikä juomakippokuppi? Tää on joku supervanha Coca-Cola-litran tuoppi, muovinen litran tuoppi, mistä on lähtenyt kaikki grafiikatkin jo irti. Ei tätä hirveästi Coca-Cola-tuopiksi enää tunnista, mutta... Mulla on kaksi tommosta. Toinen on valkoinen ja toinen on punainen. Niitä tulee näkemään striimissä hyvin usein. Boing. Kiitos kysymästä. Jei. Siege mode. Ne on kyllä aika vitun antiikki, kyllä totta. Precision bolt kuulostaa kyllä. Joo. Nämähän on nyt paljon siistimpiä tarinoita tuolla. Can spin up the chain gun barrels without firing. Aa, niin, joo. Mobiile turretti. Toikin kuulostaa kyllä niinku kätevältä. Toi kuulostaa ihan vitukkaalta. Tuolla on ollut alhaalla joku mihin. Rollasko se vamma? Use heavy assault rifle to weaken and bear from dead from wall for kills and 3 hell knights before time expires. Well goddamn. Eli pitää hypätä ja vetää se glory killi sitten ilmasta. Hell Knightelle. En muista kuulosta hirveen reilulta. Sehän loppuu niinku aika ihan auttamattomasti. Keskeen. Täällä kuditkin loppuu, saatana, ja kaikki loppuu. Kudit loppu.
Whoop. Toi nyt ei välttämättä. Mä edelleen tarviin sitä ammoa huomattavasti enemmän kuin tota. En mene vaihtelee runeja ainakaan tähän hätään vielä. Fuck that. Junkai menee tunteen mukaan. Mm-hmm. Ei mua kato niinku joku professori höpinät hirveesti kiinnosta, mutta sitten joku demoni puhuu mulle niinku super doomi asioista, niin kyllä se siinä vaiheessa kiinnostaa. Eikö sua mukaan kiinnostaisi? Jos sanot, että ei ole. Hyvin vetäydytty, Hermannit. Pentagrammi ovi. So spooky. Se vesto on, mitä tää turretti toimii. Onkaan toi parempi niinku, ettei anna sen mennä tohon. Yli lämpeämiseen ollenkaan. Kissan refleksit! Joo, toi kyllä vaikuttaa aika Baronov Helliltä kyllä. Jäin jumiin, aita, seinä. Siitä lähti osasia irti. More of you motherfuckers! Immersita! Circle strafing for the win. Melkein taas tapoin itteni satana raketin heittimellä. Pitäis varmaan ottaa se päivitys pikkuhiljaa mikä... Häh? Aiku vip... Nani? Tämä vipu, mikä teki Doomin kitaran riffiä. Asia selvä. Pitäis varmaan ottaa se armoripäivitys, mikä parantaa mun resistanssia mun omien hyökkäyksiä vastaan. Ois vähän kätevä. Itseasiassa mä en ottanut upgradeja pitkään aikaa. Sitten mulla on 9 noita. Mitäs mä haluaisin parantaa? Kauskan. No niin, mä en voi parantaa vielä.
tätä voisin. Rapid deployment kuulostaa kyllä helvetin hyvältä. Drastically decrease the transformation time for the mobile turret ja bullets penetrate to targets. Mobile turret mode will no longer stall. Buddy. Saman tien toi your anus coating siihen kanssa. Kill 4 or more demons during single mobile turret deploy 5 times. Okei, okay, siinä on tavoite. Ammo boosti. Kato saatana, mulla oli toinenkin. Seek and destroy. Näkisin, että toi Seek and destroy tohon toiseen. Siis se armori on, niin. Kai se pitää decrease weapon self damage. Se on nyt niin monta kertaa jo toi raketin heitin venunut tappaa, mutta immune to explosive barrel damage. Kostaa vielä paremmalta. No, pitää tästä pikkuhiljaa. Kunhan muistais vaan, muistais jos... Oli pakko testata. Tää paikkansa, olen immuuni. Oon hommannut Overwatchin, mutta en oo vielä nanosekunttikaan pelannut sitä, että... Se on tää... Doomi kuumotti niin saatanasti, että oli pakko vetää tää Doomi ekaks pois päiväjärjestyksestä. Sit mä voin keskittyä Overwatchiin. Toivottavasti tää tulee jotain vihollisia mun kuorttamaan. Pelata reilusti, kun mä voin pelata tälleen reilusti. Oi, made a huge mistake. Vähän pidempi hyppy kuin mitä mä kuvittelin. Helvetti, helvetti, voiskohan tähän nyt loppuu jotain kenttä? Vai pitäisikö mun vaan katkaista strategisesti nauhoitus tässä vaiheessa? Vois kyllä. Se on. No, tähän on hyvä lopettaa tää nauhoitus. 2 tuntia 15 minuuttia suunnilleen narulla, että...